pitäisi olla rinnakkain lähtökohdan kanssa.
Näyttää vielä kovin paikallaan. Siinä lukee vaan varovaa, varokaa ohittava. Jos 111 menee Kouvolaan, niin se on Kouvolalainen. Niin. Ja minä tarkoitan. Eikö se mene vähän pidemmällä? Mä muistan vaan Kouvolaan. Vaikka tuosta lähtee äsken, että meitä se tulee Kouvolaan. Joo, mutta sitten menee ICE kanssa. Niin. Joo, pitää päästä tolpalle alas. Pitää mennä. Tai kohta Kouvolalla on. Vielä mitään näy, mitään valo, muuta valoilmiötä kuin punaista. Nyt on pois. Ja. Itse 111 on ohittanut juuri Haarajoen matkalla kohti Mäntsälä. Miten? Itse 111 tulee meitä kohti. Joo, joo. Mikä on myöhässä. En huomaa sen vaihteen kertaa sitten tuolla päässä. Se hukkaputki on minuutin myöhässä ohittanut Sipilä. Nyt te sytty tuonne päin sille pentolle. Mikä on Martina tätä ICtä vetää, kun se on johonkin? Onks toi tavalla tämä? Näyttää levyltä. Sitähän oltiin 60 kilometritolkan kohdalla. Raide jopa sen tuolla pätkä turvaraita.
Thank you.
lomittaminen oli hauska, kun Tolstoi pysäytti, niin ensin taisi tulla veturin kuljettaja, sitten tuli kondyktööri, sitten tuli leija junaemmätti ja katsoi, että mikä ihme me on. Kato, tämä on. Mä olin tuolla. Katsotaan. Tossa.